tämä on tosi monipuolista työtä. Pitää osata hallita kokonaisuuksia, osallistua päätöksentekoon ja ennakoida. Joo, meidän työhön kuuluu potilaiden elintoiminnoista huolehtiminen ja niiden seuraaminen ja myös lääke- ja nestehoito ja ihan potilaan perustarpeista huolehtiminen. Meillä palovammapotilaat on usein tosi sairaita, että niiden hoitojakso saattaa olla tosi pitkä ja sitä pääsee monipuolisesti seuraamaan. Ja monien kanssa hoitosuhteesta saattaa tulla ihan monivuotinen. Mm. Joo, niinpä tämä työ opettaa kyllä tosi paljon, että mahtavaa nähdä potilaan paranemisen eri vaiheet ja pääsee niihin osalliseksi vaikuttamaan. Ja sen takia tämä työ onkin niin kivaa vuodesta toiseen. Monesti tämä on tosi seesteinen työympäristö. Usein TV-sarjoissa näkee, että laitteet piippaa ja hälyttää ja juostaan kiireellä pitkin käytäviä, mutta meillä ei kyllä ole sellaista. Mm. Jep, että semmoinen hässäkkä valua paniikkia ja epäsuotuisaa ilmapiiriä, että meillä rauhallinen ja määrätietoinen ote on niin kuin hyvä asia. Teho-osasto on todella hyvä turvallinen työympäristö aloittelevalle sairaanhoitajalle. Teholla on todella hyvä ja strukturoitu perehdytys ja kokeneempi kollega auttaa aina. Joo, perehdytyksenkin jälkeen saa aina kysyä ja mekin monesti kysytään toisiltamme sellaista, mitä vaikka jo tiedetäänkin. Niin, että meillä on niin laaja potilasmateriaali, että kaikkea ei pysty muistamaan eikä voi tietääkään, että aina saa kysyä ja yksin ei tarvitse pärjätä.